till the cows come home. I want you to rock me till the sun goes down. I want you to rock me till the sun goes down. I want you to rock me. Näissä laitteissa on kiteytetty se yksinkertaisuus, eli ei tehdä mitään asioita liian monimutkaisesti. On vain runko, renkaat, moottori ja tankki ja stonga ja go. No niin, olemme päässeet laitteessa tämmöiselle ruohonjuuritasolle. Eli vekottimet, mitkä yksinkertaisuudessaan liikkuvat pelkästään moottorivoimalla ja niissä on 2 rengasta, stonga ja tankki. Nämä laitteet ovat hyvinkin yksinkertaistetuimpia laitteita. Huomatkaa tällaisia yksityiskohtia. Bensa kulkee täältä tätä linjaa myönnä moottoriin ja siellä on tietyt litramäärät ja tietyt kilometrimäärät, näillä voi kulkea. Näillä laitteilla on tarkoitus liikkua tyylikkäästi, hetkittäin, erittäin kauniisti ja äänekkäästi. Ja ne laitteet toimivat niin kuin omassa olosuhteessaan niin kuin viimeisen päälle. Vuosisaattojen niin kuin... Muun muassa tässä voimme kiteyttää amerikkalaisten unelman, mitenkään kun maanteillä liikkuminen sujuu kaikkein mukavimmin ja herkimmin. Minä olen ehkä väärä ihminen tällä kertaa kertomaan tästä aiheesta, mutta sen verran tietoisuutta, että bling blingia löytyy ja lokasuojissa on tarpeeksi paksulta. Ne ovat amerikkalaisia laitteita, V-moottorisia. Voimaa on niin paljon, ettei ranteet oikein kestä niitä käskemäänkään. Ja näillä se vasta se liikkuminen tapahtuu todella sujuvasti. Valkoreunusrenkaisilla laitteilla se kulkeminen on kaunista ja hyvelee katsojan silmään ja miellyttää myös kuskia. No niin, nyt olemme saapuneet oikeasti sellaisen rakennetun Harley Davidson laitteen kaikkien näiden jumalten ja kuningattarien suurimpien vekottimien maailmoihin. Tällainen laite on se, mitä vain harvat pystyvät rakentamaan ja pystyvät ajamaan näillä. Kaikkia sarjatuotettuja vekottimia hän riittää niin kuin sarjatuotannossa ympäri maailmaa, mutta todellakin, nyt olemme nähneet tässä sen laitteet. Huomatkaa yksityiskohtia täällä ilmanputsareissa ja joka puolella. Tällaisia vekottimia ei vain poikaset ajele, nämä ovat miesten pyöriä, jotka ymmärtävät miten se tekniikka toimii. Ja näillä laitteilla oikeasti liikutaan.